Äkkiä nyt hanee. No niin, mistä sä oot? Mä oon tässä aloituksella. Oot sä loppu 20? Joo. En näe sua. Tuossa ainakin jonkun lehmä kävelyssä. Nyt mä näen sut. Se on mun. Tässä. Oot mä teen sun parkkihommia. Mun pikkuinen söpö lehmä. Se imee sun peppua. Hehehehe. Hehehe. Hehehehe. No nyt mä laitoin sen. Noniin. Oota. Minnes nyt mennään? Miten mä saan niitä kolikoita? Hei, ootas. Älä mene minnekään. Ootas. Mennään Food Battleen. Mutta miten mä saan kolikoita? Oota. Sun pitää selvittää näitä kaikkia tehtäviä tai näitä. Niin sit sä saat konsseja. No mitä tehtäviä? Ei. Hihihi. Pikkuinen söpö. Hei, ota mut kyytiin. Missä muuten pystyy ottaa kyytiin? Paina tähtäysnappia. Noin. Mä en näe mitään. Niinku mun peppu on sun naama ees. Mennäänkö me Food Battleen? Missä se on? Siitä eteenpäin. Nyt eteenpäin. Tai siitä eteenpäin. Jee. Hei, mun lehmäkin tulee. Jei. Ei se pääse. Oota, mun pitää mennä pois. Niin. Noniin. Kuvaat sä vielä? Joo. Tee toista osaa. Sitten Food Battle. Jee. Kuka se tänään hävisi, niin Miska hävisi tänään Food Battlessa, kun piti tehdä pääkallo. No se... Olitteks te sitä? Häh? Olitteks te sitä? Juu, se hävisi. Antti, ottakas. No sitä just minäkin ihmettelen. Oota, mä kohta sanon. Mä laitan kääntäjä. ANT. Toi... Mikä? Joo. Vitsi, mä tuun feilat tässä. Tää näyttää tää villa niin eeppiseltä. Ihan kun tässä olisi aaltoja. Tässä olisi ihan... Tässä mun tekstussa ihan kun tässä olisi aaltoja. Otetaan tuohon. Vielä tähän keskelle yksi. Hmm. Joo, mä häviän tän. Häviän. Voi vitsi, miltä tää niinku näyttää? Vitsi. Minä teen tämän palikkatyylillä. Joo, possu. Ei näytä. En saa. Olen niin huono kaikessa. En ole voittanut kuin tässä yhdesti ja ollut yhdesti kahdesti. Et oo kahdesti. En ole voittanut kahdesti. Alle mitä vielä?
Oota nyt. Voi vitsi. Ja laitetaan. Sinä et halua nähdä minun. Tämä ei ole söpö. Niin tää onkin tuli. Tehdään täällä hampaat vielä. Nye, nye. Jee. Tää ei iso tommonen. Minä laitan tommosen. Tää näyttää niin ihmeelliseltä tää tekstuu. Joo. Ei näe tämmösenä. Pitää laittaa tää yksi tälle. No sillähän se pissaa. No, se punainen juttu sinne peppuun. Ei voi tehdä. Timanttikin näyttää ihan siistiltä. Multaa. Tehdä. 30 sekkaa aikaa. Äkkiä tämmöstä tähän. Noin. Ai et löytänyt kylttiä. Juu, tää on valmis. Vitsi, tää on niin... Tää on niin ihmeellinen. Tai lolo. Tommoset mulkosilmät ja... Toi näyttää ihan patukalta. Time's up. Toivottavasti vielä sun ei räjää. Tää on mun... Hei, mä haluun sinne. Jee! Mikä toi se on? Se keko. Tää on ihan siistiä. Mä annan tälle heipäinen. Niin, mutta tälle Siis onks tää muka se... Onks tää sun? ei. Tää mä laitoin good. Miks täällä Tällä Mitä? Tuu tänne sisälle. Sinne pääs sisälle. Mä sanoin, Villu sanotaan sitten kun... Voi. Ei tää jumu. Eikö? Villu sanotaan sitten... No ei. Pikkunikke. 10. Ei näytä todellakaan. Ei ole. Tää näyttää hämähäkiltä. Tai no niin. Mä annan tälle okei tai okei. Ei, sillä on 2 silmää. Mitä? No on. Tää on hieno. Miksi mä en tajunnut tehdä tätä tämmöstä? Jannis. He pyydät toi Jannis 11 tähän. En tiedä pystykö. Mutta kuitenkin tääpä ei oo mun. Mä annan tälle... No. Minä laitoin me, tai to punaisen. Mä laitoin oranssi. Mut kuitenkin. Ei oo minun. Joo, mä annan tälle... Noin. Saat ladannut sunkin. Häh? Sanotaan sitten kun on oma. No joo, tässä on Tussetti 12 ja Ebilfin, joten nähdään ensi videossa, joten moi moi!